Hur menar du när du säger att du ska stämma de här färgerna? Jag menar ungefär som att stämma en gitarr. Det finns vissa lagar också inom färgharmonierna, alldeles liksom mellan toner. Och det gäller att få harmonierna att klinga vackert också inom, när det gäller färger. Introvertti, niin kaikessa ja tarkka ja huolellinen, niin sitten minua hämmästytti myöskin, tai oli hirveän iloinen, se oli niin vastakohtaa, mä kokin sitä taide, kun hän sitten teki, niin kun se oli niin eloisa, värikäs, niin mielikuvituksellinen, niin liikkuva ja leijuvat elementit siellä. Ja kun hän aina meni vaan eteenpäin siinä perääntymättä, se on musta, hän oli se idea ja sä jatkoi siitä. Idea, miksi hän todella, niin kuin hän käyttää termiä, hylkäsi maisemavaalauksen ja impressionistit, oli se, että hän oivalsi, että ihmisen on elettävä omaa aikaansa. Niin kuin Ranskahan sanoi, il faut être de son temps. Ja hän katsoi, että ne, jotka jäivät siihen impressionistiseen maisemamaalaukseen, he olivat vähän niin kuin asemalle jääneitä yksinäisiä matkalaisia, kun juna jo meni heidän ohitseen. Ja hän ei halunnut jäädä sinne asemalle seisomaan, ja hän sanoi, että hän pääsi viimeiseen junaan, joka sekin oli jo vähän myöhässä. Tarkkailija, ehdoton herrasmies, lämmin sydäminen, vaatimaton, ei tuonut koskaan itseään esille missään tilanteessa. Ystävällinen, avulias, takkia ei tarvinnut koskaan itse ottaa pois päältä eikä laittaa takaisin päälle. Hän huolehti, kyllä hänellä oli hienot herrasmiehen tavat ja kohtelias käytös. Mutta ei mikään puhelias eikä pälpätin. Et silloin kun oli asiaa, niin puhuttiin asiat, mutta ei mitään joutopuheita. Kyllä hän on kyllä ihan uniikki. Se kertaa kaikkia. Metherr.